Pelaajapolun hengessä. Laakasen auttaa haastattelu on saapunut Pelaajapolun Kuopio Futiksen 98 pelaaja Joonas Väisänen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kuka siis olet ja kutsuma nimesi ja minkä ikäinen olet? Eli nimi on Joonas Väisänen ja 26 vuotta. Ja Väiskiksenne minua kuhtuu. Okei, mistähän sä mahdollisesti on löytynyt tuo Väiski-nimitys? En oikein tiedä. Se on ollut ihan pienestä lähtien. En osaa kyllä yhtä sanoa, olisiko niillä piirrosohjelmilla jotain sitten yhteyttä tähän, että nopeat jalat ja hösellettä vähän missä sattuu. Eli just piirrosarjasta on kysymys. Kyllä. No luontevasti päästä siihen sun pelaajapolun alkupäähän. Sä et ei ihan kuopiolainen kumminkaan olla. Mistä se on lähtössä? Joo, Iisalmesta on kotosi, että sieltä on sitä oppia sitten ruvettu ammentamaan ja tänne Kuopioon sieltä minä muuttanut. Okei, eli mikä oli se seura, minkä ensimmäisiin harjoituksiin lähi, tai oliko semmoinen kaveriporukka, missä niin alakipinen tavallaan tulisi? Eli silloin ihan alkaen lähdin isoveli rupesi pelaamaan jalkapalloa ja lähdettiin sinne sitten sinne mukaan kahtomaan. Ja olinkohan minä kolmisen vuotta silloin. Silloin taisi enemmän kiinnostaa tuo hiekkakakkujen tekeminen siellä kentällä kuin tuo itse pelaaminen. Ja siinä sitten vuoden päästä kokeiltiin uudestaan. Okay. Menin siinä vuotta vanhempien joukkueeseen. Ja sitten silloin se lähti ihan mukavasti kulkemaan siitä, että sen nelivuotiaana tuli sitten aloitettua ihan oikeasti. Se pelaaja polku. Kyllä. Siitä sai alaikuisen ja seura. Meitä kiinnostaa kahtoja seura mikä on. Eli PK37 ihan Iisalmesta perinteinen seura, kyllä. Aika varsin nuorena olet aloittanut ja se on semmoista leikinomaistahan se alku on varmasti ollut, mutta missä vaiheessa junioritoiminta on varsinaisesti semmoiseen, mikä edusti junioritoimintaa PK:ssa? No tuota. Ihan tarkkoja ikävuosia en osaa sanoa. Mutta siinä 10 vuoden paikkeilla ehkä. Sitten siirryin vielä vuotta vanhempi, eli 88 ikäluokan mukaan nostettiin siinä. Ja sitten siinä vaiheessa se ehkä vähän semmoiseksi vakavammaksi muuttu, mutta ei kuitenkaan liian vakavaksi. Osaan oikein ottaa sitä niin vakavasti. Tietysti semmoisella iloisella mielellä, mutta kuitenkin tosissa. Eli puhutaan noin F-ikäisestä juniorista siinä aikaan. Olisiko jotakin semmoista? Kyllä, kyllä. Muistatko vielä sen aikaisen valmentajan nimeen, kuka oli? Tai ketkä valmentajia sulla oli siinä? No mulla oli itselläni silloin Mika Plinnikka ja Mikkosen Hannu. Okay. Ne veti sitä alkuaikaa ihan muutaman vuoden. Okay. Ne oli pitempään ja sitten siihen 88 joukkueeseen, kun nousin, niin oli Pesosen Marko, se mikä sitten kyllä kyseli, että joo, olisiko halukkuutta tulla. Marko on antanut ansioitua senkin jälkeen. Joo, sillä paljon hän on valmentanut siellä Iisalmessa, jossakin vaiheessa on ollut edustusjoukkueen valmentaja myös. Ja kyllä. Sitten hänen veljensä Miksu on tälläkin hetkellä sitten siinä edustusjoukkueen toiminnassa mukana kuitenkin. Ei ole valmentaja, mutta olisiko joukkuejohtaja? Joo, Mika Pesonen. Joo, kyllä. Mitä sä aikoinaan muuta harrastit kuin muita jotain liikunnallista puolta tai jotain muuta vastaavaa sinne pelaamisen ohella? Koulunkäynti on tietysti ihan keskiössä ensimmäisenä, mutta pelaaminen oli ja harrastelu ja harjoittelu jalkapallovarissa oli varmaan aika tärkeä kanssa. Mutta muita oliko sellaisia harrasteita? Kyllä. Tietysti kouluahan siinä käytti aina sivussa kerittiin ja paljon on kyllä harrastanut. Jääkiekko on pelannut kymmenisen vuotta. Okay, lisäksi sitten talvisin. Ja siinähän saattoi olla, että jääkiekkoharjoitusten jälkeen kiirehdittiin jalkapalloharjoituksiin talvisin. Mutta sitten kun piti se päätös tehdä siinä 15 ikävuoden jälkeen, niin kyllä se oli se jalkapallo sitten, kummasta enemmän tykkäsin. Jääkiekossa myös ihan hienosti on mennyt kyllä, että pärjäsin myös siinä. Ja sitten silloin nuorempana ala-asteikäisenä salibändiä ja sitten vähän yleisurheilua. Kyllä, kyllä se on monenlaista liikunnallista puolta, joka varmaan on tukena tässä pelaajapolun varrella sinulla. No, kyllä varmaan, omalta osalta joo. Missä vaiheessa sitten tuli se vaihe, että olet Kuopioon sitten lähtenyt matkaa kulkemaan omalla pelaajapolun uralla? No silloinhan se oli 18 vuotta, kun täytin. Silloin KuPSin junioreihin siirryin Iisalmesta. Okei, okay, just. Että silloin sain sen ensikosketuksen. Sitten lähdin juniorivuosien jälkeen armeijan ja silloin menin takaisin PK:hon. Pari vuotta olin sitten siinä, joo, jonka jälkeen sitten
Kun tulin takaisin tänne, joo. Eli sä tulit 18-vuotiaana ilmeisesti KuPSin B-junioreihin vai? Joo, kyllä. Joo. Armeija sitten vieritti siellä semmoinen tietty aika ja takaisin Kuopioon. Ja... Kyllä. Tulitko siinä vaiheessa Kuopion futikseen sitten vai? Itse asiassa en. Että Kuopioon kylläkin muutin sitten 2011, kun se oli. Joo. Pääsin kouluun tänne sitten. No niin, ja sitten täältä käytti vielä pari vuotta tuolla Iisalmessa. Okay. Eli tuo Lähderintti Mika oli siellä päävalmentajana. Eli nykyinen KuPSin A-juniorten päävalmentaja. Kyllä. Kyllä, tuttu mies sinun. Eli hänen kanssaan oli meitä pari muutakin poikaa sitten, että ketä täältä kulki. Joo. Täältä sitten käytti Iisalmessa pari vuotta sen jälkeen. Kyllä, kyllä. Ketä kavereita muistatko vielä? Tai muistan sen hyvin. No Vallo Olli. Nyt vaikuttaa Olli tuolla Valta. Etelässä päin. Olli Valta. Kyllä. Kyllä. Ja sitten Nissilä Erno. Joo. Mikä nyt sitten lähti siin takaisinpäin sinne PKH:hon ja sitten Oke Antti, mikä pelasi Pepossa nyt viime kesän. Joo. Ja siirtyi takaisin Jippoon. Eli se oli tää. Ja se on Lappeenrannassa ilmeisesti. Kyllä. Joo. Jippo on Joensuussa. Joensuussa. Tähän opiskelee Joensuussa, että se oli semmoinen kesän mittainen pesti nyt, mikä oli siellä niin Lappeenrannassa. Kyllä, kyllä. Joo. Siinä meitä oli matkustajia. Kyllä, se on riippui kauheasti matkataittelut sinne ja sitten valmentajan kanssa vielä sinne. Sekin oli lisänä sitten. Niin, oma lukuun. Niin. Olihan se mukava tietysti, tai mukavampi porukalla matkustaa kuin yksi. Että joo. Vaikka tosi paljon aikaa vie, vähän se on käydä täältä sitten Iisalmessa, mutta kyllä sinä ihan viihtyi siihen aikaan. Montako kertaa viikossa siihen aikaan reinaalit? No, sanotaanko, että aika lailla samalla tavalla kuin sitten täällä KuPSissakin, että Diegon kanssa oli innokas käymään sillä, niin käyttiin kyllä oikeastaan joka harjoituksessa sitten. Se tuo fysiikkaharjoitukset sitten totta kai tehtiin täällä. Okay. Diegov kävi vielä sitten nekin Iisalmessa vetämässä, mutta me oltiin sitten täällä tehtiin Kotkan kalliolla. Okay. Ihan samat, mitkä he teki Iisalmessa, mutta kaikki palloreinit oikeastaan käyttiin ihan sitten siellä. Mitenkä sä luonnollisesti Mika Diego Värinen nyt valmentajana? Sä oot tietysti jonkun matkoa hänen mukanaan kulkenut ja hänen valmennuksessa, niin kertoisitko ihan muutamille sanotuilla ajatuksella häntä, minkälainen kaveri on kyseessä? No sanotaan, että tosi ammatti, semmoinen taitone, vaatii paljon, niin kuin kaikesta tarkka, huolellinen, että niin kuin valmistautuu kyllä kaikkiin harjoituksiin ihan varmasti joka kerta, että on niin kuin valmiiksi mietitty, missä vaiheessa tauotetaan. Ja niin kuin esimerkiksi juomatauotkin oli ihan konkreettisesti, sanottiin, että 1,5 minuuttia aikaa käydä juomassa ja sitten pitää olla takaisin siinä paikan päällä, että hyvä valmentaja. Ja nuorihan hän on vielä sillä tavalla, että varmasti on vielä hyvä tulevaisuus edessä siinä. Kyllä. Mikallakin on mittava pelaajauraa kumminkin taustalla, on Veikkausliigaa 1-2. Kyllä. Ja aloitti valmennuksen sillä PK:ssa muistaakseni, eikö ollut miehissä? Taitaa jutussa olla ensimmäinen. Eka oli muistaakseni joo, PK:ssa. Aluksi hän oli pelaajavalmentaja siinä. Niin. Jonka jälkeen sitten luontavasti siirtyy. Jotenkin siirtyy siihen. Kyllä. Joo. Ihan kiinnostus, mitä pelipaikkaa sä oot pelannut? Sulla varmaan on tiettyjä pelipaikkoja tuossa junioriuran vaiheessa ollut, mutta jossain vaiheessa ehkä jalostunut, luenko väärin tai oikein, mutta jossain vaiheessa jalostunut tiettyyn pelipaikkaan. Mitä se voisi olla? No tuota. Ihan alun alkaen periaatteessa koko juniori-ikäni pelasin siinä keskikentän keskellä. Okei, pelintekijä rooli. Kyllä. Et siinä sitten meni oikeastaan kaikki ne juniori-ikäluokat PK:ssa ja sitten kun siirryin 15-vuotiaana siihen edustusjoukkueeseen, sitten ehkä ei runkoa ollut vielä ihan niin paljon, niin silloin aloitin pelaamaan laidalla. Okay. Ensimmäisiä kertoja. Että eli vähän niin kuin laitalinkkiä. Laitalinkkiä pääasiassa, että silloin en vielä ollut puolustajan tonttia nähnytkään. Kyllä, kyllä. Onko se KuPSissakin se luontevin pelipaikka se laidassa tällä hetkellä vai keskentällä? No tuota. Meillä on ihan hyviä ukkoja siihen keskelle. Ehkä mielellään enemmän jopa sillä laajassa haluaisin sitten pelata, että laita hyökkäjänä, linkkinä ihan mieluita. Maaleja haluaisin totta kai tehdä. Niitä olisi mukava. Tietysti siitähän pääsee myös tarjoamaan muille, mutta maaleja on totta kai aina mukava tehdä. Viemään peliä eteenpäin. Kyllä. Joo. Ihan tähän välispiikkauksena, mitkä on sinun vahvuudet sille? Mitä näet sinne pelipaikkavahvuutena, omana vahvuutena? No ehkä tämmöinen juoksuvoimainen pelaaja on, että nopea ja sitten ehkä jollain tavalla jaksaa sitten höylätäkin sitä väliä, että ylös alas. Mitä nyt meidän taktiikka tietysti on ollut tässä, että pitkältihän me palloa ollaan pietty
niin sehän on siinä hyvä, että sitten ei tarvitse niin paljon sinne alaspäin juosta, että saa hallita sitä palloa. Sitten tämmöiset ehkä yksi vasta yksi tilanteet voisin pitää sitten vahvuutta. Ne on tämmöisiä herkullisia tilanteita. Mm. Pääsee vähän haastamaan sitten vastustajia. Ne on varmaan niitä pelisuolia, että pääsee haastamaan oikein näyttämään kykyisen ja viemään sitä peliä joukkoa. Kyllä. Ja sitten maalien muodossahan niitä palkitaan. Kyllä. Ihan yleisesti omalle joukkueellekin, että jollain tavalla sitten on ainakin onnistuttu, kun saadaan tehtyä sitten. Kyllä. Tietysti mukava olisi kuulla sitten semmoista, jotta mieleenpainuvia asioita sun palveluista uralta. On tullut junioripuolta vai tästä vähän myöhemmästä vaiheesta, mutta mukava olisi kuulla, on tullut äkkisiltään mieleen semmoista. No ehkä eniten mikä mieleenpainu on, niin oli sitten se Regionscupin voitto, mikä ihan tässä pari vuotta sitten otettiin, ja sitten siitähän saatiin se palkinto nyt sitten 2016 syksyllä. Joo. Tuossa puolisen vuotta sitten oltiin siellä Unkarissa pelaamassa siinä neljän maan turnauksessa. Otettiin Suomen se edustuspaikka siitä, ja joo, sitten siellä oli kolme muuta maata meitä vastassa. Se oli ihan mukava kokemus. Niin, kovia pelejä oli kyllä. Joo, tosiaankin. Se oli tuossa ennen vuodenvaihetta se turnaus, eikö ollut? Se oli siinä lokakuun lopussa. Ja. Kyllä, kyllä. Joo. Joo. Ja muistelin silloin syksyaikaa, eikö se ollut Valkeakoskella se finaali vielä? Joo, Valkeakoskella oli ihan huikea melko präniikkä kenttä oli vielä silloin, missä pelattiin. Et se oli hyvä paikka kyllä pelata ja katsoja oli paljon. Kyllä. Et se oli Suomen Cupin finaaliin se esiottelu silloin. Aivan totta. Joo. Mikäs teidän vastuskunta oli? Mä olin itse paikalla kahtamassa, mutta nyt ei ihan... Mikäs se oli? Se oli Turusta tuo... TPK, ei oliko? Olisiko se TPK ollut? Se oli itse asiassa edellisenä vuonna ollut kai siinä finaalissa kanssa. Kyllä. Tai ainakin aiemmin on ollut. Joo. Ettei ollut ensimmäistä kertaa. Joo. Jos vähän katsojan roolia haluaa tähän vähän väliin heittää ajatuksia, niin oli äärimmäisen tiukka ja jännittävä ottelu loppuun asti, mutta kyllä näki, että parempi joukko kumminkin Kuopion Futis oli siinä. Että... Joo. Siinä oli ehkä semmoista pientä hermostuneisuutta havaittavissa tietysti, kun kerrasta poikkipeli on nuori joukkue. Meillä oli tietysti, ei sen taakse voi piilottua millään tavalla, mutta jollakin tavalla uusia kokemuksia varmaan ihan jokaiselle on tuommoinen finaalipeli, että voittaja sitten voittaa koko homma ja kyllä, saa sitten sen palkintomatkan siihen päälle. Kyllä. Siinä on parasta kovasta. Kyllä. No niin, jatketaan tätä haastattelua ja pelaajapalo hengessä. Ja ihan kiinnostaa meitä kaikkia katsojia, että mitä Joonaksen elämään muuta kuuluu pelaamisen ohella? No mikä aika suuressa roolissa tietysti on tuo päivätyö on ihan siinä minulla kans, että toimistotyöaika minulla on päivittäin siinä 8:00–16:00 ollaan sitten siellä ja siitä lähdetään harjoituksiin. Yleensä semmoinen 2 tuntia meille harjoitukset kestää ja siinä sitten ollaan 6:30–7:30 aika valmiita. Että semmoinen 12 tuntia sitten tehdään heti kerralla tuommoinen pätkä siinä ja sitten on ihan iltavapaana. Että kerkee kuitenkin, se on ihan hyvä minun mielestä ainakin, että päästään sitten heti harjoittelemaan töiden jälkeen melkeinpä, että sitten jää iltavapaaksi. Mitenkä monta kertaa viikossa noin karkeasti kuvu, ei tarvitse ihan tarkkoja määriä, millä välillä suurin piirtein viikossa harjoitteita on erinäisiä? No me harjoitellaan käytännössä joka arkipäivä. Joo. Että maanantai, keskiviikko, perjantai on palloreenit. Joo. Tiistaina ollaan sitten Kotkan Kallilla tehdä fysiikka ja sitten on torstaisin on oma toimipäivä. Eli sillä on lihashuolto, jotakin tämmöistä kevyyttä urheilua, olisi ihan hyvä käydä tekemässä sitten. Että... Niin, että semmoista uintia. Mitä vaan tulee mieleen. Ehkä jotakin myös sitten semmoista, mitä ei kerkeä ja ei tule sitten tämän jalkapallon mukaan, niin ehkä mieltäkin sitten vähän virkistäisi. Kyllä, kyllä. Joo. Ja sitten tietysti viikonloppuisin on jompana kumpana päivänä yleensä peli. No joo, että nyt on alkanut jo harjoituspelitkin tuossa. Kyllä, kyllä. Niin teillä on ollut nyt 2 harjoituspeliä taitaa olla. Tänä talvena on ollut ja viimeisin taitaa olla se Kajaanin Hakka vastaan. Kyllä. Kajaanin Hakka nousi sitten 3.–2. nyt ja Kajaanissa on tällä hetkellä 2 joukkuetta, Kajaanin Pallo ja Kajaanin Haka tällä hetkellä sillä 2. pillalla samassa lohkossa Ilmisteen kanssa. Kyllä. Tulevana kesänä. Tietenkin varmaan te vastustaja näkyy tuosta talven aikaan jonkun verran. Että... Kyllä, muutamia vastaan käydään pelaamassa nyt. Joo.
jo ennakkoon ihan. Että. Kyllä. Sitten on myös pelejä noitten, missä oltiin viime vuonna siinä Itä-lohkossa, niin niitä joukkoita vastaan. Kyllä. Mihinkä nyt KTPkin tippui, niin ykkösestä. Kyllä. Niitä vastaan käytiin pelaamassa. Niin. Joku viikko takapari. Joo, pari viikkoa. Siinäkin muutoksia tapahtunut Kotka ja Kajaanin suunnassa kovastikin. Että on sarja laskuja ja sarja nousua. Kyllä niin. Totta. Ihan yleisesti tämmöistä, että niin kuin jalkapalloa ajattelua, että se on tietysti kaikkea, se on paljon antanut sulle ja jotenkin sillä lailla ajattelua sitä niin kuin kanssapelaajia, valmentajia ja niin edelleen, että miten sä luonnehtisit sitä aluetta tavallaan. Siinä on paljon kokemata on ja oot nähnyt ja nyt on tietysti arvokkaassa vaiheessa oot tällä hetkellä, kun oot aika kokenut pelaaja Kuopion Futiksessa ja siellä aika paljon noita AP juniori-ikäisiä KuPSin pelaajapolun pelaajia, niin mitä tästä kaikesta ajattelet? Mitäs tässä? Ihan hyvä tilanne. Mukava ollut ihan olla, että eikä et siinä muuten sitten tässä olisi, jos ei olisi ihan nauttinut siitä olosta ja en mä tiedä sen kummemmin. Kyllä. Ihan sä mukava. Joukkojen kokeneempia pelaajia tällä hetkellä elimistä, etkö ookin? Kyllä, mä uskon, että ainakin tällä hetkellä mitä nyt meitä on tässä, että viime vuonna oli muutama vanhempi kuin minä, mutta nyt alaa olla aika sitten. Joo, siellä on Urho Nissilä, mitä aikaisemmin otit puheeksi, ja Joonas Ojantien muun muassa niitä kokeneempia pelaajia, ja sitten oli Maasen Jania oli, ja sitten kyllä. Partasen Joonasta. Joo. Että on näitä ollut. Ja sitten tietysti silloin ensimmäisellä kaavella, kun tulin, nyt niin kuin lähteen, mä tulin 2014. Niinpä. Niin silloin sanotaanko, että oli ehkä sillä puolen välin nuoremmalla puolella, että en niin kuin lähelläkään vanhin pelaajata ollut, että on vähän muuttunut jollakin tavalla. Kyllä. Ehkä siellä on vähän niin kuin sekoitusta, se vähän semmoista kokeneempaa kaverita, mutta sitten on semmoista nuorempaa ja hyvinkin tämmöistä nuorta PA-juniorikaveria teidän nykyisessä Kuopion Futiksen joukkueessa. Se varmaan se ikärakennekin aika ratkaiseva on aina joukkueessa. Kyllä, joo. Kyllä. Ja ihan paljon nuoria pelaajia tietysti on meillä tuossa, mutta ihan kypsästi ovat esiintyneet, että kyllä. Sillä tavalla ei se nuorikkuuskaan näy. Ja osalla on jo ihan paljon pelejä, vaikka ovatkin melko nuoria sillä tavalla. Niinpä. Mitenkä se savolaisu näkyy siinä joukkueessa? Siinä varmaan sä oot Iisalamista lähtöisin, mutta oot KuPSin junioripuolella A-juniorissa pelannut, mutta sitten oot Kuopion Futiksessa. Mutta onko siellä kaikki niin kuin näitä pelaajapolun kavereita tällä hetkellä? Nyt kun tarkemmin rupeaa miettimään, niin tämän kauden joukkueesta aika pitkälti on joo. Joo. Ei taida olla ehkä muualta nyt, että no AV on Varkaudesta, mutta hänkin on jo pitemmän aikaa ollut täällä. Että. Kyllä. Ja myös on KuPSin edusjoukko mukana. Kyllä. Mutta sehän ei niinkään mahdotonta ole, vaikka Joensuussa tulee joku kaveri tähän pelaajapolkuun ja Kuopion Futiksen joukkueeseen jossain vaiheessa. Että tässä maakunnan alueella on kovastikin niin kuin rekryjä tehty ja innokkaita, halukkaita poikia on kuulusteltu ja heidän pyrkimyksiä haluun mukaan sitä useasti mahdollisuus annetaan. Että se ei liikään tavan, se hyvinkin tavanomaista voi olla. Kyllä. Mutta se Savolla olisi hyvin vahvasti kuitenkin näyttäytyy tässä Kuopion Futiksessa. Ja on näkynyt monia vuosia ajan jo. Kyllä. Tosi vahva on joo. Kyllä. Kaikki ymmärrettää toisiaan. Joo. Miten sä ajattelet tästä eteenpäin, että mikä on kuopilaisen jalkapallon nykyhetki ja tulevaisuus? Nyt olet pelaajapolun varrella seurannut ja kuulostellut ja nähnyt ja toteuttanut ja ollut mukana keskeisessä osassa sitä Kuopiovutista, niin miten sä näkisit tätä kuopilaisen jalkapalloa tässä osassa vaiheessa? No kyllä mä uskon, että vahvasti menee myös tulevaisuudessa ja on mennytkin, että nyt tässä ihan muutaman vuoden aikana on ollut ihan tavallista, että BA-junioreista on tullut Suomen mestaruuksia. Kyllä. Ja sitten myös ihan niin kuin KuFuakin, kun mietitään nyt tässä, niin hyvinhän siinä on pärjätty. Kyllä. Että noustiin, voittiin Regions Cup, ei koko vuonna hävitty pelinpeliä. Ja sitten samana vuonna melkein sitten ykkösen siinä kyllä toiseksi tultiin. Ei se kauaksi jäänyt, mutta riittävän. Muutama pistehän se taas vaan. Muutama piste, joo. Ei se siinä auta.
Tietysti KuPSin suunta ainakin nyt näyttää tosi hyvältä, että hyvin on mennyt siinä viimeisin peli 9-1, niin heikkä, että siinä paljon sanomista jäänyt. Joo. Kuitenkin Veikkausliigajoukkue oli vastassa myös nousia tietysti, mutta luulisin, että ei niin suuri ero ole. Ja tietysti paljonhan täällä on nyt muutama täsmähankinta tietysti on niitä ulkomaalaispelaajia, mutta vahvasti myös savolaisia pelaajia on sitten edustusjoukkueessa suuri osa. Siellä on pelaajapolun varrelta noussut kavereita. Siellä voi ajatella vaikka Nissilän Upi, KuPSissakin on käynyt pelaamassa A.V. Räisänen. Kyllä, ja Tume, Rannankari Tuomas. Ja kyllä, ja sitten Saku Savolainenkin on pelannut niin Kuopifutissa ja Ilpari Niskanen. Kyllä. Tämmöisiä nimiä vaan tulee kiinnittää mieleen, että jotka on tällä hetkellä edustusjoukkojen mukana ja vahvaa esimarssia toteuttaa koko ajan. Mitenkä se näet ja tietysti tullaan liikuskelle Savon alueelle ja Kuopion alueelle, niin mitenkä sä näkisit, mitenkä KuPSi, Kuopion putis tai pelaajapolun nämä seurat, mitenkä ne näkyy tuolla katukuvassa tai mediassa tai ihmisen mietteissä, puheissa, tulleeko ne huastelemaan, tietää, että sinut jalkapalloa pelaamaan kaverit, niin elläkö se siinä keskustelussa läsnä? Että no tuota. Tietysti KuPSia, KuFukin enenevissä määrin on niinku ihmisten puheenaiheessa, on niinku huomannut, että on niinku tämmöinen tietoisuus paljon lisiinyt, että tehdään yhteistyötä just paljon ja sillä tavalla, mutta ehkä suoranaisesti sitä pelaajapolku käsitettä kun mietitään, niin sitä ei vielä niin paljon ehkä ainakaan minä en ole huomannut, että ihan niinku tuommoisten tuntemattomien ihmisten niinku suissa se liikkuisi, mutta aika uusi juttuhan se jollakin tavalla on, onhan se muutaman vuoden nyt ollut tässä kuitenkin, mutta sillä tavalla, että se saataisiin niinku käsitteen ihmisten tietoisuuteen. Mutta ehkä niillä on se, kuinka tämä toimii, niin tiedossa. Mutta sitten se itse käsite ehkä ei suoranaisesti. Kyllä. Se toimii tosiaan sitä G-juniorista siihen juniorikupsin A-ryhmään asti ja sitten tullut Kuopion futis ja edusjoukko. Näin karkeasti, eikö se ole? Kyllä. Sieltä pelaajapalun varrelta esimerkiksi B-juniorissakin ihan lahjakkaita junioreita Kuopion futiksi voi tulla hyvinkin. Kyllä, kyllä. Edusjoukkueeseen, että mutta siinä on se, jokaisen polku on hyvin erilainen ja se joukkueen pelaaminen, tai pelaajan kun pelaaminen eri porukussa voi olla hyvin eri pituusta ja se kasvun polku on vaan hyvinkin erilainen, että siinä on ja varmaan osa kehittyy eri vaiheissa kuin toiset, että varsinkin ihan sillä junioripuolella sitten voidaan nähdä kehittymistä toisilla sitten ihan eri kohdissa. Kyllä, toisilla aikaisemmin. Joo, ja yli 20-vuotiaana reilustikin 26-vuotiaana voisi olettu, että ihan niitä on monia esimerkkejä, että on ihan Veikkausliigaa asti. Teppiikö se pelasi 26-vuotiaana ekaa pelissä ja kerkisikö se sitten 300 niitä pelata? Eli puhutaan Tero Taipaleesta. Kyllä. Juuri näin. Ja sitten Jari Hartikainen muun muassa. Sä varmaan ehkä muistatko. Muistan joo. Joo, Nilsiäis Lähtönin kaveri ja pelasi, oliko 26-vuotias, ehkä karkeasti, kun KuPSin edusjoukkueeseen tuli, niin näitähän näitä merkkiä monenlaisia. On. Ja esimerkkejä tullut mieleen hyvinkin. Että kyllä. Näinpä. Sekä se varmaan tämä pelaajapolun hienous onkin, että siinä voi näitä erilaisia vaiheita olla. Että mahdollisuuksia täynnä. Niin. Ei aina 20-vuotiaan tarvii suoraan edusjoukkueeseen hypätä ja niihin haasteisiin. Ja se voi olla monenlaista se kulku. Se on totta. Näinpä. Sä tietysti oot pelaajapolussa toteutat ja oot pelaajana ja toimijana tällä, että ketkä sä näkisit, että sä pelaajapolkua tekee, niin kuin mitkä seurat tai mitkä henkilöt jotenkin tulee mieleen, että jotka on toteuttamassa hyvin vahvasti. Mitä? Mitkä on toteuttamassa hyvin vahvasti sitä pelaajapolkua? No, aika pitkälti ne varmaan sitten nuo taustatoimijat on niinku rakentanut tuota polkua siihen, kyllä, että kyllä. Kuinka se toimii. Juuri että näin. Me pelaajat ei kun pelaattaa itse ja sitten sanottaa ehkä, että mitä sitten sen jälkeen tehdään. Että me ei niin vahvasti olla itse sitä niinku rakentamassa. Totta kai ollaan sitten yksi palikka siinä, kyllä, että meidän kautta se homma tapahtuu, mutta sitten ihan puhtaasti sitä rakenteellista juttua ei olla
me siinä tekemässä. Se jätetään sitten tuolle seuran joholle ja valmennukselle. Kyllä, siinä on varmasti juniori KuPS, eli Könnykynen KuPS ry ja KuPS edusjoukko ja KuPS-futissa, ne on varmaan ihan keskeisimmät toimijat. Ja, no siinä niiden kautta se pyörii. Talenttivalmentajat siinä ohessa ja joukkueiden valmentajat. Kyllä, niin. Osaltaan rakentaa sitä ja jokaisen polkua miettii, että miten se tulevaisuus voi niin näyttäytyä. Kyllä. Mutta pohjimmiltaan kumminkin on sitä pelaajasta itsestään kiinni, että miten tämä polku mennään. Mm, totta. Kyllä, pystyy hyvin vahvasti vaikuttamaan. Pystyy, ja kyllä. Tässä ihan kiinnostaa sinunkin ajatuksia kuulla tällä, niin kuin näistä harjoitteluolosuhteista, peliolosuhteista, tulevista hankkeista, stadion hankkeista ja tämmöisiä. Sä tietysti nähnyt näitä harjoitusympäristöjä, peliympäristöjä paljon tällä Kuopiossa, niin mitkä sinun mielestä on sellaisia, että mihinkä voisi ehkä jotain kaupungin päättäjätkin ottautua enemmän tai mitä mieltä olet stadion hankkeessa, mitä Ari Lahden visiot ollut, niin mitä sä ajattelet siitä? No totta kaihan se olisi hieno, kun tänne saataisiin mitä on mietitty sitä stadionia. Mm. Olisihan se kansallisesti ja jopa kansainvälisestikin niin tosi aika hulppea rakennelma. Mutta tuosta kun oli puhetta just tuosta harjoitteluolosuhteista. Kesällähän täällä on kaikki ihan kohilleen tosi hyvin, että on niin kuin viimeisen päälle olevia tekonurmia paljonkin, että kyllä. Vaikka täällä on käyttöaste ja käyttäjiä tosi paljon, niin minun mielestä ihan kyllä tosi hyvin pääsee kesäsi. Nurmelle kuin sitten tähän ihan stadionillekin. Pääsissähän me tässä harjoitellaan itse. Ei tarvi onneksi enää hiekalla harjoitella niin kuin 60-70-luvulla varsinkin. Kyllä, mutta sitten se tuo talviolosuhteet kaipaisi minusta säätöön. Aika paljon sitten parannusta, että niin paljon ihmisiä on täällä, jotka tarvii sitten sitä harjoitusmahdollisuuksia, niin sitten tarvittaisiin sitä lisää siihen kenttiä tai vastaavaa. Että toivottavasti se, mitä nyt on suunnitteilla, niin sitten mahdollisimman nopeasti ja järjestys, niin, että saataisiin sitten näinpä hyviä kenttiä talveksi lisää. Juurikin. Tässä on käytännössä sillä, että jalkapalloa pystyy harrastamaan keskuskentän Kuplassa ja Kuopion hallissa tällä hetkellä, mikä tässä Kuopiossa on. Käytännössä niin. Ja sitten koulujen saleissa jollakin asteella. Niinpä. Ja sitten Kotkan kolmeja ja väestösuojat on omaa lukuunsa. Kyllä niin. Kuntosalit ja muut vastaavat. Kyllä. No siinä mulla varmaan enemmittä jonkun verran pystyy aukaisemaan tätä sinun puolta ja sinun näkemystä ja ajatusta, mutta tähän loppuun. Tästä olisi mukava kuullut tämmöisiä, että pelaajapalvelun varrelta tämmöisiä terveisiä kuopilaisen jalkapallon seuraajille, kannattajille ja nuoremmille pelaajillekin, että semmoisia mukavia sinun näköisiä kuulumisia. Joo, no ehkä sitten seuraajille ja kannattajille. Totta kai toivoisin, että löytäisitte tuonne katsomoihin ja siellä saa ihan mölyitä ja toivotankin sitä. Totta kai sitä on mukavampi sitten pelata itsekin tuolla kentällä, kun on vähän ääntä katsomassa. Sitten ehkä junioreille, ei kun vaan kovasti sitten pelaamaan ja harjoittelemaan. Mutta ehkä se ilon kautta, se iloisuus kun pysyy siinä mukana, niin sitten sitä kehitystäkin tapahtuu huomaamatta. Että ei kun vaan kovasti reenaamaan, niin varmasti kannattaa hedelmää. Kiitoksia Joonas Väisenen ja haastattelussa. Kiitos. Ja hyvää jatkoa kevään harjoituksiin ja pelaamisen ohelle ja myös työelämän haasteisiin. Ja oman arkielämästä. Kiitos. No niin, kiitos. Hyvä.